Huomenta, rakkaat katsojat. Tänään on vähän erilainen aamu. Nimittäin tänään on mun viimeinen työpäivä nykyisessä työpaikassa. Vähän harmitta. Olen ollut täällä yli 10 vuotta hommissa. Eli täällä talossa mä olen töissä. K-autossa. Ja täällä talon takana on semmonen pesula, missä valmistetaan kaikki autot myyntikunto. Kiilotetaan, vahataan, pinnoitetaan, kaikki mitä vaan. Tosiaan yli 10 vuotta on tällä pesty niitä autoja, kiilotettu, vahattu, mitä ikinä tulee mieleenkään. Niin alun perin mä tulin tänne, täällä oli Gulf Hamhock Oy niin tekemässä niitä pesuja. Ja Hans Itämeri oli silloin meidän johtaja. Meni vuosi ohi ja tää pesupaikka kilpailutettiin uusiksi. Voitti semmonen yritys kuin Helman Oy ja Jari Helman. Ja hän pyysi mua jäämään tänne töihin niin vanhana työntekijänä. Suostuisin siihen, koska palkkakin oli ihan hyvä. Niin nyt meni taas vuosia ohi ja tää paikka kilpailutettiin uusiksi. Itse asiassa mäkin olin laittamassa nyt jo oma tarjousta, koska siinä jossain vaiheessa mä pistin toiminimä pystyyn ja tekin Jarille hommia toiminimellä. Ja pistin kanssa oma tarjouksen, mutta se ei mennyt läpi, koska mulla on toiminimi. Olisi pitänyt tehdä Oy. Mä olisin voinut tehdä Oy saman tien tietenkin, mutta ne halu, tai niinku keskosäännössä on semmonen, että pitää olla pystyssä vähintään 2 vuotta. Ne pyytää 2 vuoden tietoja siitä. Sen takia ei mennyt mun tarjous läpi, mutta voitti Autotentti. Autotentti pyysi mua kanssa tänne jäämä töihin. Kivat miehet, niin. Mutta mä ajattelin, että mä halusin kokeilla jotain muuta, tehdä jotain itse. Mä uskon, että jos mä olisin voittanut tää pesualapaikaa tänne, kun itse ruvennut pyörittämään, niin kyllä mä uskon, että mä olisin pärjännyt tosi tosi hyvin täällä. Mutta ei aina voi voittaa. Mutta tosiaan tänään on viimeinen työpäivä ja viimeistä kertaa avataan ja suljetaan ne ovet täällä ja sanotaan kaikille heippa ja tänne kuitenkin jää pari vanha työntekijä ja autotentiltä tulee varmasti tänne hyvä porukka lisää, niin tietän, että nykyiset pojat teki kyllä hyvin hommin, niin esimerkiksi tämä auto on eilen pinnoitettu, kiilotettu ja pinnoitettu, niin tosi hyvä jälke kyllä. Jotkut varmaan ihmettelet, mitä mä rupean tekemään sitten. Tietenkin en mä voi olla työtön, koska tai niin kuin ei ainakaan kauhean pitkä aika, koska lähtee talot ja kaikki jutut alle, jos siitä tulee rahaa, niin oli mulla aika monta suunnitelmaa itse asiassa, mutta no yksi suunnitelma oli semmoinen, että mä rupen tässä lähellä vuokran halli ja rupen siellä itse autoja pesemään, mutta mä koen, että mä vähän pelkän, että ei mulla ole riittävästi asiakkaita. Ihan uusi mies ja olis mulla jonkun verran, on jo jonkun verran asiakkaita tiedossa, mutta ei riittävästi. Ja sen takia mä en uskalla itse vuokrata sitä ja että menee konkurssi aika äkkiä. Tai voi mennä. Sitten on mulla yksi suunnitelma semmonen, mitä mä odotan tällä hetkellä oikein innolla. Pitäis selviä itse asiassa huomenna. Tää siinä Turun keskustassa on yksi parkkihalli ja ne halusi sinne uutta
pesualan yrittäjä. Koska ajatellinen sit... No, niiden kanssa oli jotain sit. Huomenna pitäisi tulla tietoa siitä. Meillä piti olla palaveri huomenna ja sit katsotaan. Saksmassa itsellä tai ei, niin no, jos ne on huomenna palaveri, sitten ne varmaan mieti vähän, niin todennäköisesti perjantai. Ne lupasit kyllä soittaa mulle, mutta uskon, että perjantai mennessä saan enemmän tietoa sieltä. Ja mä kyllä pitän peukkuja, että mä saisin se paikan itselle. Et kävin katsomassa sitä paikkaa, niin tosi hyvä. Näin siellä tosi paljon mahdollisuuksia. Kehittymistä. Siellä saa kehittyä aika hyvin. Vuokra on hiukan kallis, mutta ihan niin kuin keskustassakin niin pieni halli, samanlainen halli ehkä muualla, sanotaan vaikka Raisiossa maksoisi kyllä niin kuin tarkka puolet vähemmän, mutta kun se on niin, niin hyvässä paikassa, niin uskon, että se on sen arvoista ja kyllä mä näen, että siellä mä pystyn tekemään hommia aika hyvin ja siellä on varmasti hommia riittää. Tietenkin on mulla sellaiset varasuunnitelmatkin, että jos mä en sit saa sitä paikkaa, niin että mihin mä sit menen, niin, mutta niistä sitten enempää myöhemmin. Että pidettäminen vaan peukkoja, että mä saisin se parkkihallin homma itsellesi. Tässä talossa on kyllä ollut aika huippu porukka. Niin erityisesti ehkä, mitä voisi sanoa, niin Mika Juntunen, oikeasti niin maailman paras ihminen, kenen kanssa jutellut olen. Tietenkin Rolle on kanssa semmonen, miten sanotaan, silloin kun puhut hänen kanssa, niin vaikka hän on työtajoneuvojohtaja, niin ei se siltä tuntu. Niin kuin hyvällä tavalla ei tuntu. On se niin kuin johtajan roolissa, mutta se puhuu jotenkin niin nätisti ja tietenkin sitten voi sanoa vaikka myyjistä, niin Erkka, paras automyyjä ikinä. No, mä en tiedä miten hyvin se autoja myy, kyllä se autojakin myy aika hyvin, mutta niin, mä olen ostanut häneltä monta autoa, niin kaikki on toiminut hyvin, ei ole mitään ongelmia ollut. Sitten tietenkin Tero, kiva mies, on siinä suurin osa kaikki, tietenkin korjaamapuolelta vaikka Jari ja kuka täällä kaikki on, niin Audi-myyjät ja kaikki jutut, niin tosi kiva porukka, että tänne kyllä kannattaa, jos katsot tätä videoa, niin tänne kannattaa tulla kyllä autoja ostamaan, että palvelu on aika huippu kyllä täällä. Kaikki sihteerit ja jutut ja kyllä mä olen kaikin kanssa tullut aika hyvin toime. Vähän harmittaa kun lähtee pois nyt 10 vuoden jälkeen. Mutta elämä on tommosta, niin jos mä en lähtis, jos mä jäisin tänne, mä koen, että mä en kehittyis paljon mihinkään. Mä halusin kuitenkin elämässä niinku kehittyä johonkin ylöspäin ja ainakin yrittää. Tietenkin mulla voi nyt, tää on kyllä aika jännä nyt. Viime aikoina on ollut kyllä semmonen tosi jännittävä, että mitä nyt käy. Helposti voi käydä näin, että mä pistän kaikki oma loput rahat johonkin pesualla tai niinku pesujuttuihin kiinni ja ostan kaikki uudet vehket ja sit se meneekin konkurssi, ei oo asiakkaita tai jotain muuta tapahtuu, niin lähtee kaikki talot ja jutut alta, niin sekin on mahdollisuus, mutta mä otan se riski ja mä tykkään siitä. Vaikka tää on semmonen niinku jännittävä ja semmoinen hermot on vähän kirellä ehkä tai semmonen niinku tiiäks koko ajan ajattelen, että jos menee näin, jos menee huonosti. No sit se menee huonosti. Mä tykkään siitä niinku, ei ole ainakaan tylsää.
tämän viimeinen auto tässä talossa. Aika monta tuhatta varmaan niitä tehty sitä aikana. Mutta tämän viimeinen. Nyt sammutetaan tämä ovi. Sitten käytän palautamassa työavaimet. Ja viimeistä kertaa sammutetaan valot. I'll be back.